Ihahaha, minä olen hevonen ja syön ruohoa. Ihahaha. Ei, se olikin Jusu. Et olisi ikinä arvannut, se ei ollut hevonen. Ei ollut oikee hevonen, sua on kusetettu. On vedetty höplästä. Kuten saatatte tietää, tänään me katsotaan taas meemejä. Pidemmittä puhetta, tässä tulee kestään tunti tai pari, niin mennään suoraan asiaan. Näin synkataan puhelimen video. Alas, ylös, alas, ylös. Siellä oli Upin kulli, oli Upin kulli. Mikä mandariinipeukku? Tää taas. Oletko seurustellut? On mulla tää potkulauta. Mikä ton miehen nimi oli? Mä tiedän, sillä oli marsuja, mutta mikä oli tuon miehen nimi? Se oli hyvä meemi silloin, kun se oli meemi. Vaikka se ei varmaan kyllä ollut itse samaa mieltä. Se ei varmaan itse tykännyt siitä, että se oli meemi, mutta... Täällä on Strong Independent Woman setit. Tota ei pysty avaan, se on tarra. Miksi tallennat meemejä tarroina? Miksi sillä on kahdet eri pihdit? Tuon kun heittäis vasaran, niin se olisi kyllä aika hyvä. Tiedätkö, joku tulee vittuuleen, niin boink! Hello my guys! We are in jälkiistunto. This school is so... Shit! I hate my school! It's Pajalan koulu. I hate Pajalan koulu so much! We are in jälkiistunto. Itsekin olen kerran käynyt lasteni kanssa tuolla Särkänniemen delfinaariossa. Siellä niitä delfiinejä katsomassa. Silloin ei tullut edes pahoinpitelysyytettä sillä kertaa. Ei tullut edes pahoinpitelysyytettä. Hei, minäkin olen käynyt Särkänniemen delfinaariossa ja mäkään en saanut edes pahoinpitelysyytettä silloin. Näyttää ihan kohtelialta, mutta aika monet linnut on tosi vittupäitä. Kanadan hanhet, ne aina sihisee Olaville ja Olavi pelkää niitä niin paljon. Mä en ymmärrä. Okei, Olavi on vesilintukoira. Ja sen ei kuuluisi pelätä niinku vesilintuja, ainakin mä sanoisin näin. Mut joo, se pelkää Kanadan hanhia ja lokkeja. Olavi on tosi kaukana siitä sudesta, mikä se on joskus ollut. Tosi kaukana. Olen päättänyt, jos yhdenkin vakituisen tytön löydän, niin kaikki muut tyttöjen pepputanssit jäävät taatusti. Ehkä. Ehkä. Tuo oli viisaasti sanottu. Rotate! Rotate! Wuuu! Jaha! No siis kato. Sen veren pitää mennä useampaan paikkaan kuin kaapeleiden tietokoneessa. Mä oon pahoillani, mut siinä on semmonen juttu, sen pitää mennä ihan kaikkialle, niinku joka paikkaa. Mut joo, on ne vedetty vähän paskasti, ne ois voinut heittää jotain nippusiteet tai jotain tyyliin värikoodaan tai jotain. Onko oikee kala? On! Se on oikee kala! Mahtavaa. Yksi eläin lisää hauskan nimisten eläinten listaan. Tuohon tuli viikko sitten siili tähän pihapiiriin ja mä annoin sille maitoa ja siihenhän voi lapset teloa jalkansa ja tehän nauru mulle ihan päin naamaa tuota vekinalta, niin mä etten siilin myrkysi! Tänne on minkään luontokappaleen ihan turha tulla mitään riehua, että... Ihan turha. Mä sanon teille, Olavi pelkää myös siilejä, koska kun se oli nuori koira, niin se meni haistamaan siiliä ja se sattui nenään. Se oli piikikässä, sattui nenään, niin Olavi ei ole sen jälkeen siileistä tykännyt. Hei! Mun kaverin autosta yritettiin varastaa katalysaattoria. Sit ne oli, niin kun, ne on tehnyt semmosen ihan pienen reijän sinne. Se on sen absoluuttisen pienen viillon. Ja sitten parasta on se, että se on ollut semmosen niin kun hiekkaparkiksella ja siellä on yöllä satanut kaatamalla. Niin mä kuvittelen, kun siellä on ollut joku niin kun nistisen auton alla rautasahan kanssa siellä mudassa ja yrittänyt sahaa sitä katalysaattoria irti ja sit se on vaan ollut silleen, että no ei jaksa. En tiedä, mutta se kissa on juonut jo kaiken viinin. Kun on alkoholisti, se on vaan vetänyt sen. Ei teillä ole safkoi vielä. Ja se on juonut kaikki viinit. Mitä se sitten tekee? Tilaa lisää. Raivokas wombatti ulostaa kuutiota. Siis tiesittekö, wombatin paska on kuution muotosta. Ja jos mä oikein muistan, niin kukaan niinku, tiedemies ei tiedä, miksi ne on kuution muotoisia. Miksi mulle on nyt tullut joku tosi monta videota putkeen, missä joku vaan niinku oksentaa? Ylipäätänsä.
Okei, okay, YouTuben säännöissä lukee, näillä videolla ei saa näkyä mitään ihmisen eritteitä. Ai että Pasi. Ai että Pasi, onko toi rontti? Onko ronttikoira? Oikeesti voisinpa mä äänestää Pasia. Kaikki, jotka asuu Lahdessa päin, äänestäkää Pasia. Koska kun mietit tästä asiaa, ei silloin niinku mitään väliä, että ketkä poliitikot siellä on päättämässä asioita. Et samat jutut ne päättää joka tapauksessa, ihan sama kuka siellä on. Niin, tehdään siitä mielenkiintoista. Politiikka on semmonen kunnon reality show, niin hommataan sinne viihdyttäviä näyttelijöitä. Niin kuin Pasi Viheraho. Miettikää, kun siellä eduskunnan kyselytunnilla olisi Pasi Viheraho kameran kanssa heittämässä settiä. Miettikää, kuinka hyvä se olisi. Niin kuin mä rupeisin vihdoin katsomaan niitä eduskunnan puheita, jos siellä olisi Pasi Viheraho. Me tarvitaan sinne niin kuin ihmisiä, mitkä ei tuu toimeen toistensa kanssa. Että ne riitelis ja ettäis meihemiin. Yes! Lisää Chief Keef-faktoja! Chief Keefin lempikauppakeskus on Idea Park ja käy ostoksilla aina tasauspäivinä. Kiitos tästä Chief Keef-faktasta. Minä rakastan Chief Keefia, mutta kysymys kuuluu, mikä on paras Idea Park? Ja se on Lempäälän Idea Park. Koska kuunnelkaa tätä, on 0,5% chanssi, että siellä on Niilo 22 tai Onni, ja 0,1% chanssi, että siellä on Niilo 22 ja Onni. Siis missään muussa ideaparkissa ei ole tota, mutta jos sä meet Lempäälän ideaparkkiin, siellä saattaa olla Niilo 22. Ja Chief Keef ilmeisesti. Veeti Goat. Paras naisenpäivä ikinä, koska eka Veeti osti mulle aamulla valkoisia ruusuja ja herkkui. Ja nyt mä näin kivan repun yhdessä kalliissa laukkukaupassa. Ja Veeti kävi varastaa sen mulle. Ja nyt me ollaan ihan hengästyä, me ollaan juostu kilometrin vartioit karkuun. Mut sain vaan helvetin kalliin repun. Tosi romanttista. Veeti on MVP oikeesti. Kuka uusi huoltoyhtiö parempi kuin talotaikurit? Kyllä mä niille vielä näy. Ei! Ei! Seppo! Ja Sepon munat. Seppo ja Sepon munat. Ei! Intialainen musiikki. No siis joo. Anteeksi Kenni. Sori kun sanoin N-sanan. Anteeksi. Anteeksi tosi paljon. Tosi paljon. Anteeksi. mikä on ton videon taustatarina? Toi on niin hyvä. Anteeksi. Pojat ihan polvillaan. Hervannan panosonni on hereillä. Pudum. Sieltä kuulee, että hän on herännyt. No, siinä oli kaikki meemit tällä kertaa. Toivottavasti siellä oli tosi hyviä ja nauroit tosi kovasti. Tämmönen uusi video tulee sitten ensi kuussa taas. Mulle voi tosiaan lähettää Snapissa näitä meemejä tähän osoitteeseen sitten, kun mä pyydän niitä. Jos pistät aikaisemmin, kun mä pyydän, niin ne ei ikinä pääse videolle. Mutta joo, tilatkaa, jos tilatut ottaa. Mennään sinne 100 000 kohti tosi kovasti ja tykkää videosta, jos tykätytyttää ja en mä tiedä. Äänestäkää Pasi Viheraho.